No niin, nyt on se päivä ja ilta pulkassa. 7,80 maksoi plevassa semmonen kuin pikkumusta, tsekkiläistyylinen, semmonen makee, tumma ollut. Ihan hyvä. Hyvä oli siinä. Ja mitä siellä näkyy siellä, muuta siellä, kun oli just siinä kohtaa, missä näkyy niillä väkevien se, se puoli. Ja ajattelin, että otetaanpa sittenkin huomenna, voisi ottaa väkeviä siinä. Siis ei tarkoitus ottaa niinku olue ehkä kerran niin sanotusti, mutta siellä oli Neukovi XO-ta. Perkele, se on perkele, se niin harvinaista, että saakelis. Eikö mennä huomenna plevaan syömään ja päiväruoka meinaa siellä. Ja sitten, että kun tuossa kaupoilla ollaan, aamupalan jälkeen lähdetään kaupoille. Joten mutsillekin jotain siinä hommata. Niin ajattelin, että ostanpa tuolta sit samalla oluet mukaan tuolta tältä plevasta, kun niillähän on myymälä tossa. Niin totta helkutin sit Koskipanimo myymälästä oluet mukaan. Niin otetaan siis samalla sitten herrastellaan vähän se siinä. Ja pistetään hyvä ruoka ja siihen joku semmonen kiva olut ja sopuhinnalla ja sitten laitetaan sitten toi kahvi ja konjakki siihen. Ne on kyllä semmonen horrorillista juomaa juman kautta, ja varsinkin kun on vielä XO-meukovia, niin voi että hitto, siitä on aika kun on viimeksi saanut. Se on Helsingin päässä, kun pyydät sitä, kun pyydät baarissa sitä, että panas meukovia konjakkiin sinne. Ja sitten kun sanoo vielä, että mitäs laatu, niin X, niin siinä vaiheessa, joo, rahamiehiä. se on semmoista. Mutta se on helvetin hyvä kyllä, se X on. Mutta ei sitä raski ottaa, kun se yhden ryypy. Sehän on se pelkkä pullo maksaa jo alkossa, niin se on 100 € siinä. Mutta sehän on niin kaikkein vanhimmasta konjakkitisteistä valmistettu konjakki. Sen takia se onkin niin hyvä siinä. Mutta joka tapauksessa kun potkii. Hop. Niin hyvä oli muuten tämä, että sehän kyllä tuolkin oli porukkaa plevasi ihan kiitettävästi, mutta se, että kyllä mä sanon, että kyllä se näkyy siinä, että silloin kun mä olin 4 vuotta sitten muistaakseni täällä niin viimeksi, niin mä muistan kävinkö, niin mä kävin, ootas nyt, mä kävin 2 iltana mä kävin. Niin jo perjantai-iltana, niin toi oli ihan turvoksiin toi pleva. Nyt siellä ei ole puoliakaan täynnä. Niin se on se, kun veronkorotukset niin nostaa oluen hintaa, niin perkulle, niin se on siinä, että me tehdään sillä viisillä huomenna, että me ollaan sit se jatkoille ei lähdetä huomenna enää tuolta sopista, että me ollaan sitten sopissa koko loppuaika, mitä ollaan. Että sitten kun sinne mennään, niin sitten kanssa ollaan siellä ja syödään siellä sitten sitä iltapalaa ja tuommoista. Niin hoidetaan siinä päivällä nämä systeemit siinä. Että kyllä se silleen jännä makuinen toi oli kyllä toi ollut, että mä arvelinkin, että se on vähän tsekkiläistyylinen, kun se on se maku just siitä. Ja sitten katsoin netti, tai tuolta mä tein siitä arvia, niin se on tsekkityylinen, niin se menee ihan kivasti siinä. Aika hiljaista täällä on. Se on varmaan, että täällä on varmaan lauantaina, niin sitten alkaa rillumareet enemmän. Tää on ihan hiljaa paikka nyt tää keskustori täällä. Ei muuta kuin nyt lähdetään hotellille päin ja jos tuosta nappasis jotain hiukopalaa, vähän nakkeja kyytiin, tuossa on tuo nakkifakiri, niin piipahdetaan, niin otetaan siitä. Legendaarinen paikka, se oli, viimeksi tuli siitä otettua, niin otetaan nytkin siitä jotain, joku hodari tai mitä siitä nyt saakka, niin silleen, tältä pohjalta.